Moi, mä oon Rosanna ja mä tulin kertomaan teille, että miten mä päädyin hiusalalle. Eli ihan pienestä alkaen mä oon ollut kiinnostunut kaikista kauneuteen liittyvistä asioista. Enimmäkseen hiuksista ja myös sitten siinä ohella meikkaamisesta ja sellaisista. Mulla oli tosi pitkät hiukset ja ne oli niinku jalokivi mulle. Se oli niin tärkeet hiukset. En aina antanut kenenkään leikata niitä. Sitten yläasteaikoina niin olin jo antanut leikata hiuksia ja vähän ehkä luovemmin tein niille jotain. Ja sitten mä löysin YouTubeen kauniin maailman ja aloin katsoa kaikkia erilaisia hiusvideoita, miten tehdään erilaisia lettejä ja erilaisia kampauksia. Ja mä olin tosi kiinnostunut niistä. Ja sitten mä olin varmistumaan, että mä haen sitten yhteisössä kampaamoalalle. Ja niin mä sitten teinkin. Ja mä olin lukenut paljon, sain hyvän todistuksen ja sitten pääsin sinne aika heittämällä sitten. Olin tosi onnellinen tietenkin ja jännitti mennä sinne kouluun, eikä mulla ollut mitään odotuksia oikeastaan siitä koulusta. Me aloitettiin koulussa permanenteilla tällaisiin malliin päihin. Mulla on tässä nyt tällainen esimerkki. Ei nyt tällaisiin tehty permanenttisiin, siis lyhyempiin. Mutta kuitenkin tällaisiin mallin päihin ja sitten tehtiin leikkauksia. Kaikkia erilaisia juttuja, mitä nyt hiuksilla voi tehdä. Teki lettejä, opeteltiin niitä ihan hirveästi, mutta myös jonkin verran. Ja sitten kun oltiin harjoiteltu noihin mallin päihin, niin sitten alettiin siirtymään sinne asiakaspalveluun. Eli meidän koulussa tällainen kampaamo, jossa me sitten tehdään ihan oikeita asiakkaita ja meillä on puhelin ja asiakkaat soittaa varaaikoja. Se on niinku oikea kampaamo ja sitten tehdään niitä luokan kanssa niitä asiakkaita sitten asiakaspalvelupäivinä. Sitten meillä on tietenkin teoriatunteja kaikista väreistä ja permanenteista ja mistä ikinä voi ollakaan, niin kuin kampauksista ja kaikista koristeiden kiinnittämisistä ja ihan kaikesta. Sitten meillä on kanssa tässä samassa meikkikurssia ja ripsinpidennyskurssia, hiuspidennyskurssia ja ihan sikalaajasti kaikkea. Sitten asiakaspalvelupäivistämistä käydään myös työssä oppimassa. Ekana vuonna niin paljon, mutta sitten tokana ja kolmantena vuonna niistä vähän enemmän ja ehkä uskaltaakin tehdä sitten siellä liikkeessä enemmän asioita. Mä vähän kerron, että millainen ihminen pitää olla, kun hakee hiusalalle. Eli ihan ekaksi pitää olla sosiaalinen, pitää osata tulla toimeen monien ihmisten kanssa. Ja tietenkin pitää olla sitä kädentaitoa, koska sehän on tosi tärkeä ja olennainen asia. Joustava, pitää olla motivaatiota, eikä saa luovuttaa helpolla ja pitää olla rohkea, koska sun pitää kokeilla uusia asioita. Hiusalalla tulee koko ajan uusia tyylejä ja tekniikoita ja värejä ihan kaikkea, niin sun pitää olla valmis kokeilemaan kaikkia uusia asioita. Esimerkiksi pitää olla niinku aktiivinen ainakin tässä koulussa, koska sä jäät jälkeen tosi nopeasti, jos sä oot paljon poissa. Ja koska meillä on vaan 3 vuotta aikaa niinku oppia nämä kaikki asiat. Joten kannattaa olla niinku hyvin koulussa ja että sitten opit, etkä jää mistään jälkeen, koska sitten ei ole kivaa. Mikä oppimisessa on mun mielestä mukavinta? Ainakin tietenkin se oppiminen, kaikin uuden asian niin kuin tajuaminen ja justiin. Koska tämä ala on niin laaja, niin tässä on niin monta asiaa, mitä pitää osata. Ja sä oikeasti opit uutta joka päivä. Ja kukaan kampaajakaan ei ole ikinä niin kuin valmis, koska uutta asiaa tulee koko ajan. Ja uutta hiusteknologiaa ja kaikkea tulee niin. Ei sitä vaan koskaan ole valmis, vaan sitä oppii ihan joka päivä. Sitten tietenkin koulussa saa kavereita, joka on tosi kiva ja näin auttaa kaikessa. Ja justiin se ryhmähenki on tosi tärkeä koulussa luokan kanssa, että pystytte kanssa sitten toimimaan yhdessä, koska meidän luokka on tällainen tiimioppimisryhmä ja me ollaan niinku ryhmä, niinku, meistä on tosi tiivis ryhmä. Ja olen kyllä tykännyt meidän luokasta ja opettajasta myös. Toki tässä alassa on myös vähän huonoja puolia. Esimerkiksi sun ei kannata edes hakea, jos sä tiedät, että sulla on astma. Tässä on tosi allerginen monille asioille, koska moni joutuu lopettamaan tämän alan sen takia, koska niille tulee paha astma. Niiden kädet aukeaa niistä aineista, koska nehän on tosi vahvoja. Mä uskon, että tosi hyvällä työturvallisuudella, suojautumisella,
Ehkä pahimmassa tapauksessa hankit jonkun maskin, jolla hengität sitten loppuviimeksi. Mutta kaiken kaikkiaan hiusala on ollut aivan mahtava ala. Mä tykkään tässä tosi paljon. On toki huonoja päiviä, sellaisia, milloin ei vaan jaksaisi nousta sängystä, mutta tää on oikeasti ollut niinku paras koulukokemus niinku mun koko elämän, lyhyen elämän aikana. Että on myöskin niin erilaista kuin mikään yläaste tai alaaste, kun ei me täällä lueta kirjasta mitään. Tän luetaan vähän sen, mutta enimmäkseen just pitää oppia just sillä tekemällä ja kuuntelemalla. Ja niin, tää ei ole mitään istumista ja kirjasta lukemista, että tää on aivan ihan muuta. Suosittelen lämpimästi kaikille ja tervetuloa vaan. Kiitos ja moikka!